Joo, moikka vaan taas. Antti Johannes Rusi, ikä 37 vuotta ja asun tällä hetkellä Maskussa. Joku siellä jo kysyikin tätä. No, mä otan tämän ranteesta pois. Joku kysyi tätä digitaalista rannekepassia. Otetaan nyt esimerkkikuvitelma. Jos tämä mun rannekelloni olisi se passi, niin tässä rannekellossa, tässä missä mun sormeni on, niin tämä olisi musta kokonaan. Ja siinä olisi 3 tai 4 nappia molemmilla puolilla. Ja siihen pystyisi sanelemaan oman nimensä, oman ikänsä ja mistä valtiosta tulee ja minne valtioon menee sitten kun menee. Ja sitten siihen voisi myöskin tallettaa matkan määränpään ja mitä sairauksia itsellään on ja oman henkilötunnuksensa voisi tallettaa. Siis otetaan taas esimerkki. Siihen voisi tallettaa niin kuin omalla äänellä puhumalla siihen rannekepassiin. Esimerkiksi vaikka otetaan taas esimerkki näin. Painaa niin kuin, no miten tämä nyt näkyy? Painaa niin kuin tästä nappia ja sitten alkaa puhumaan vaikka näin. Minä olen Antti Johannes Rusi, asun Maskun Askaisissa, ikä 37 vuotta. Ja sitten painaa nappia niin kauan, kunnes se toistaa itsensä. Eli siinä olisi semmoinen hyvin pieni siru, joka toimisi 4G-verkossa, siis 4G-verkossa. Ja se nyt ensi alkuun, niin mitä mä nyt heittäisin. Jos joku tämän näkee, jolla on rahaa, toivottavasti näkee, niin se saataisiin markkinoille. Sanotaan nyt 2-3 vuoden päästä, mutta tavoitteena olisi vuosi 2017. Ja minkä tähden minä tämän idean juuri tällä hetkellä keksin, niin se johtuu noista maahanmuuttajista ja pakolaisvirrasta. Ja totta kai tähän tulee kysymysmerkki myöskin turvallisuus. Eli täytyy kysyä
itse herra Sauli Niinistöltä eli herra presidentiltäkin. Olen kyllä lähettänyt hänelle kirjeen ja sähköpostin tästä asiasta, mutta tähän päivään mennessä en ole vastausta saanut. No, kyllähän se nyt ymmärtää. Hänellä on näitä omia kiireitänsä, on kokouksia, on kokouksia. Ja on myöskin matkoja, ymmärtäähän se. Mutta tämä toisi myöskin, jollen nyt suoralta lonkalta heitän, niin toisi myöskin ehkä sisäistä turvallisuutta. Kun tämä digitaalinen rannekepassi toimisi myöskin siten, että se olisi yhteydessä poliisin ja tullin kanssa. Ihan vaikka itsestään. Ja tätä ei jatkuvasti käytetä. Tämä otetaan aina silloin esille, kun lomamatka tai työmatka ulkomaille lähestyy. Tätä ei tarvitse käyttää niin kuin henkilötodistuksena. Henkilötodistukset kylläkin säilyvät sellaisena pahvimuotoisena läpyskänä tai muoviluotoisena läpyskänä. Joo, mutta mitä tähän nykyiseen pahvipassiin tulee, niin goodbye pahvipassi. Digitaalinen aika on tulossa. Ja tässä vielä vähän, jos näkyy, mahtaako näkyä, se olisi tällainen. Ja jos siellä joku katselee, toivottavasti ehkä tuolta Salon suunnasta, niin terveisiä vaan sinne Salon suuntaan. Jos sieltä innostusta löytyy, niin ottakaa minuun yhteyttä tämän hienon YouTuben kautta. Niin kerron kyllä mielelläni lisää tästä minun hienosta ideastani, että se saataisiin. Mutta totta kai turvallisuus ennen kaikkea. Että täytyy kysyä myöskin tullivirkailijoilta oma lausunto. Ja ehkä myöskin poliisiviranomaisilta. Ja no, en nyt osaa sanoa. Armeijaltakin varmaankin ehkä hiukan. Mutta mikä lelu tämä ei ole. Eikä ole myöskään mikään hemmetin huvipuistoranneke. Muistakaa, tämä on tulevaisuutta.